Heippati rallaa, se olisi Tupe Keijo tässä ihan itse. Ja mitä Keke tekee? No Kekellä olisi pakettinurkkaus. Tuli elämäni ensimmäisen kerran tehty yhden kerran, ensimmäisen kerran yksi asia. Eli tilasin Autodokilta itselleni osaa. En olisi tajunnut katsoakaan sieltä, jos ei kumipoja olisi vinkannut sitä. Oli jotain 180 jotain oli toi vilkuviiksi jenkkivaraosia myyvässä liikkeessä, niin sitten mulle tuli vinkkaus, että kato toi linkki, että eikö se toi oo, niin siellä oli sitten joku 70 jotain, alta 80, niin minähän otin sen ja tilasin, niin otetaan tosta linkkuva veitsi ja avataan paketti. Paketti, niin nähdään mitä tää on syönyt. On ainakin hyvä teet. Ruotsista tää tuli. Paketin lähtöpaikka SC. Eli sehän on se. Eli Ruotsi. Noin. Se, että mun tuurillahan se tietenkin on väärä. Mutta katsotaan nyt. Täällä on tämmönen lapamato. Eli nyt saa vähän pakkausmateriaalia. Ja täytyy oikein laittaa lasit päähän, niin näkee. Tosta näette vähän tietoja. Ja toivotaan, että tää nyt on se, mutta muussa tapauksessa sitten menee jatkopaikkaan. Elikkä. Joo, katsotaan nyt kai se. Koko lailla pitkälti se on tän näköinen, niin tää. Joo. Vilkku ja katkaisi ja noin ja häsärtti on tässä. Alarm. Joo. Eiköhän tää ole siinä, kyllä näyttäisi kaikki ihan samanlaiselta ja sitten niin pitäisi tuossa vähän rinteriä tehdä eka. Tietää, tuttu rinteri, mun vanha rinteri. Mä siihen laitan yhden paikan. Yksi paikka sinne ja sitten kaveri saa sen myytyä. Tai niinku vaiheltua johonkin. Ja sitten mun pitäisi aloittaa. Nyt on tiistaki. Tiistaki ja perjantaina on eka päivä, joo. Nähni. Niin mä loppuviikon tässä tusaan tallilla kuntoni mukaan, niin maalailen aina silloin tällöin, kun pystyy. Ja nyt pääsin taas tallille, kun liikkuu, kun kiitos Röynälle Turenkin, että kävi hoitaa tuon siltä. Kannattaa kysyä aurauspalveluista tarvii Juha Röynältä ja kiitos sinne kovasti taas kävit pelastamassa ja välillä naapuri Ville pelastaa tuossa loskaa pois ja on kiva, että väki auttaa sitten aina ja tollain, niin mä rupeen kattelee rinteriä tuossa ylös, niin nyt on tämmönen ensimmäinen unboxaus Autodogin videosta tai videosta kuin paketista. Ja toivotaan, että se jatkostakin löytyy semmoista järkevää meikäläiselle, niin ei auta muuta kuin alkaa kovasti googlettaa, niin
Ja teille kaikille, muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!